Kiitos Katariina ja kiitos kutsusta ja soundcheckki kuuleisi kaikki hyvin. Ei tarvitse korottaa ääntä, se on mukavaa. Hyvät kuulijat, tämä kuva esittää ihmisyksilöä, joka on aika nuori. Ja tämä on hyvin monimutkainen organismi. Siellä on 3 kiloa soluja, biljoonia soluja. Niiden toiminnan ymmärtäminen, kaiken ymmärtäminen tässä elimistössä on vaikeaa. Hetkinen, tuosta. Katsotaan kuitenkin tarkemmin, että mitä me voidaan tehdä tämän ymmärtämisen eteen genomitiedon avulla. Aloitetaan tästä. Nämä kuvat on otettu noin vuonna 1991. Tässä vasemmanpuoleisessa kuvassa on mun vaimoni Ulpu, meidän 2 lasta Kristeä ja Markus. Kristian tuolloin vähän yli 2 vuotta ja Markus ehkä 1 vuoden vanha. Ja tässä oikeanpuoleisessa kuvassa on 2 mun tieteellisen uran tärkeintä mentoria. Siinä on professori David Schlesinger vasemmalla, joka osoittaa X-kromosomin kartasta jotain yksityiskohtaa professori Albert de la Chapellelle, joka oli mun väitöskirjan ohjaaja silloin, nykyään akateemikko ja edelleen aktiivinen tutkija Yhdysvalloissa. Silloin mä otin tehtäväkseni sovittuani siitä, tai kun asiasta oltiin sovittu näiden molempien mentoreiden kanssa, niin tämän oireyhtymän geenin selvittämisen. Kyseessä on anhidroottinen ektodermaalinen dysplasia, joka on pojilla oleva harvinainen oireyhtymä. Tiedettiin, että tämän oireyhtymän geeni sijaitsee X-kromosomissa, ja tiedettiin, että naiset voi kantaa tätä geeniä, mutta se usein tauti ilmenee vain pojilla. Tähän liittyy hiusten kehityshäiriö, niin kuin näkyy täällä. Kynnet on usein huonot, hampaiden kehityshäiriö, hikirauhaset puuttuu usein kokonaan niin, että lämpöisissä maissa näillä ihmisillä on ongelmana lämpöhalvauksen riski. Ja sitten usein myös atooppinen ihottuma on näille ihmisille tyypillistä. Mä aloitin tämän projektin vuonna 1991 ja vuonna... Vuonna 1996 me julkaistiin tämän geeni. Sinä aikana vuonna 1992 me ehdittiin julkaista ensimmäinen tutkimusraportti, jossa me paikannettiin tätä geeniä. 1996 alkuvuodesta me julkaistiin 2. tutkimusraportti, jossa me tiedettiin jo hyvin tarkasti, missä geeni on, mutta siitä kului vielä aikaa siihen, että me todella löydettiin tämä geeni. Tämä oli siis vuonna 1996. Me jatkettiin tutkimusta sillä tavalla, että 6 vuotta myöhemmin yhteistyössä edelleen mun vaimoni Ulpun kanssa ja sitten tohtori Outi Elomaan kanssa, joka tuli työskentelemään tämän projektin kanssa silloin, kun mä palasin Yhdysvalloista, niin me todella saatiin selville, millä tavalla tämä geeni toimii. Tässä on in situ hybridisaatio kuva, joka esittää, mikroskooppikuva, joka esittää 1 hiusfollikkelia. Ja tässä on sama follikkeli, joka on värjätty vasta-aineella tätä ektodysplasiiniproteiinia vastaan, jota siis tämä EDA-geeni tuottaa. Tämä oli teknisesti hyvin vaikeaa, tätä on hyvin pieniä määriä, sen takia tämä työ kesti niin kauan, mutta tästä näkyy, että tätä proteiinia tuotetaan samoissa paikoissa kuin missä reseptori tälle liukoiselle ektodysplasiinivalkuaiselle on. Ja silloin sitten yhdessä Outin kanssa me esitettiin tällainen malli siitä, miten tämä asia toimii. Täällä on se ektodermaalisen dysplasian geeni tässä solussa. Se ensin siirretään solukalvolle, sen jälkeen siitä irtoaa liukoinen osa, tämä ektodysplasiini, joka varsinaisesti toimii paikallisena hormonina, sitoutuu tänne EDA-reseptoriin ja tästä lähtee liikkeelle tapahtumaketju, jonka perusteella sitten hiukset, hampaat, hikirauhaset
erilaistuu valmiiksi. Ja jollei tämä systeemi toimi, niin silloin seurauksena on ne piirteet, jotka me nähtiin noilla pojilla. Silloin kun me saatiin tämä geeni niin kuin lopulta tunnistettua, niin mä tutustuin vasta ensimmäisen kerran tähän potilasjärjestöön, joka on National Federation for Ectodermal Dysplasias, ja tässä on kuvia heidän kotisivultansa. Tässä on eri-ikäisiä miehiä, jokunen tyttökin, joilla on joku ectodermaalisen dysplasian muoto. Tähän reseptoriin liittyy peittyvästi periytyvä muoto, ja heillä saattaa olla luultavasti tämmöinen reseptorihäiriö paremminkin. Ja tässä on Linus ja Martin nimiset kaksoset ja heidän isoveljensä. Isoveljellä on selvästi EDA, siellä näkyy piikkimäinen hammas, hiukset on hyvin heikot. Ja suureksi yllätykseksi itse asiassa viime vuonna amerikkalainen tutkijajoukko julkaisi hoidon, kohdun sisäisen hoidon tälle oireyhtymälle. Se perustui tietysti siihen havaintoon, joka me tehtiin silloin aikaisemmin, että tämä toimii liukoisena hormonina, paikallishormonina, ja amerikkalaiset oli perustanut pienen lääketehtaan, pienen yrityksen tämän asian korjaamiseksi. Tässä on tuolta NFEDn kotisivuilta periaatekuva tästä. Tämä on se, miten tämän pitäisi normaalisti toimia, se, mikä havainto me tehtiin, ja silloin EDA:ssa tämä puuttuu, ja nyt tässä lääkehoidossa tämä pieni lääketehdas kehitti sitten tämmöisen EDI-200-nimisen yhdisteen, joka sisältää, perustuu tähän liukoiseen hormoniosaan ja sitten immunoglobuliinigeeneistä poimittuun osaan, joiden avulla nämä saadaan sellaiseen muotoon, että niitä voidaan tuottaa helposti ja ruiskuttaa raskauden aikana kohtuun. Ja nämä pojat, Linus ja Martin tässä, vaikka heillä on ohuet hiukset, heillä on normaalit hampaat ja heidän ihossaan on hikirauhasia paljon enemmän kuin muuten, jos heillä olisi sama ongelma kuin isoveljellänsä. Tällä tavalla harvinaistaudissa 22 vuoden tutkimustyö siitä, kun geeni löydettiin siihen, kun saatiin hoito, tarvittiin. Ja siinä tarvittiin sekä tämmöisen suuren kansallisen, voi sanoa kansainvälisen potilasjärjestön aktiivisuutta, että sitten yrittelijäitä, tutkijoita, koko joukko, jotka päätti lähteä rohkeasti kokeilemaan lääkehoitoa tämmöisessä harvinaistaudissa. Kertääkö? Okei. Okei. Mitäs nyt tapahtuu? Ai se seisoo ton päällä. Okei. Tämä ei ole ainoa menestystarina hoidon kanssa. Monet ehkä näki televisiosta tarinan tästä agutaudista. Aspartyyliglukosaminuria kuuluu resessiivisenä tautina suomalaiseen tautiperintöön. Sen proteiinitason puutos, se aineenvaihduntahäiriö on tunnettu kauan, ja vuonna 1991 löytyi ensin ulkomaalaisilta ja sitten suomalaisilta potilailta meille tyypilliset mutaatiot, ja tämä tarina tuli julkisuuteen viime vuonna vahvasti Oliverin ja Pian kertomana. Tässä tarinassa on sankareina Julia Taravella, amerikkalainen äiti, jolla kumma kyllä oli tämmöinen sieltä päin katsottuna aivan umpiharvinaissairauden sairautta sairastavia poikia. Ja Julia Taravella huolehti itse siitä, että diagnoosi tuli tehtyä ja oikein, ja halusi tehdä kaikkensa poikiensa eteen ja kirjoitti kaikille tutkijoille maailmassa, jotka oli joskus tehnyt mitään
aspartyyliglukosaminurian kanssa. Ritva Tikkanen oli tai on suomalainen professori, joka väitteli aikanaan Leena Palotien ohjauksessa tästä sairaudesta, on nykyään Gießenissä Saksassa professorina. Hän tarttui tähän ja totesi, että tätä voisi ehkä yrittää auttaa tällaisilla niin sanotuilla chaperonilääkkeillä, jotka pystyy korjaamaan tämän väärin laskostuvan valkuaisaineen oikeaan muotoon niin, että se entsyymi aspartyyliglukosaminaasi alkaa jälleen toimia. Ja tästä on nyt tällä hetkellä käynnissä Suomessa kliininen koe, joka saattaa olla hyvin lupaava tässä soluviljelymalleissa, solukokeissa. Tämä entsyymitoiminta korjautuu täydellisesti ja nyt sitten jännitetään sitä, että paraneeko potilaiden tilanne ihan sillä, että tätä aspartyyliglukosamiinia ei enää kerry lisää soluihin ja se ehkä alkaa sieltä vähitellen liuota myös pois. Näiden harvinaistautien kanssa tilanne on se, että mihinkään ei päästä ilman sitä, että potilasjärjestöt tukee sekä perheitä heidän arjessaan että sitten tutkimusta. Ei kukaan potki tätä tutkimusta liikkeelle niin paljon kuin nämä suuret pohjoisamerikkalaiset, eurooppalaiset tai kansainväliset potilasjärjestöt. Tässä nyt esimerkkeinä tämä National Foundation for Ectodermal Dysplasias ja sitten International Advocate for Glycoprotein Storage Diseases, joihin tämä AGU myös kuuluu. Mutta se, mikä on hyvin tärkeää kaikkien ymmärtää, on, että tutkimusta ei tee tutkimuslaitokset eikä yliopistot. Tutkimusta tekee tutkijat. Yksikään laitos ei ole ratkaissut yhdenkään sairauden tai minkään tieteellisen kysymyksen ongelmaa, vaan sen on tehnyt, kaiken on tehnyt tutkijat. Ja jotta tämmöistä tutkimusta, joka ratkaisisi myös näitä harvinaistautiongelmia, jotta se menisi eteenpäin, niin silloin täytyy olla paljon tutkijoita, täytyy olla tutkijoilla vapaus tarttua ongelmiin, jotka he kokee tärkeiksi, ja täytyy olla rahoitusta heidän palkkaansa ja työskentelyolosuhteisiinsa. Harvinaissairauksissa tutkimuspolku on usein tällainen. Se alkaa siitä, että oireyhtymä ylipäätään tunnistetaan niin kuin kliinisenä kokonaisuutena. Sitten se jatkuu nykyään sillä tavalla, että pyritään löytämään se geeni ja geenivirhe. Sen jälkeen, kun ne on löydetty, niin käytännössä saadaan diagnostiikka, joka sopii myös usein raskauden aikaiseen diagnostiikkaan. Ja jopa tietysti siihen, että voitaisiin välttää raskauden keskeytykset, jos voidaan tehdä keinohedelmöityshoito ja sillä tavalla valita suoraan terve alkio perheelle. Sen jälkeen, kun tämä geeni on löydetty, alkaa vielä aika iso tutkimusrupeama, jonka kulku on hieman ennakoimatonta, jonka tarkoituksena on tämän geenin toiminnan ja sitten itse tämän sairausmekanismin ymmärtäminen. Ja niin kuin sanottu, niin siitä kun me aikanaan löydettiin geeni siinä EDA-taudissa siihen, kun me ymmärrettiin, että se on liukoinen paikallishormoni, niin kuin 6 vuotta. Ja se oli aika hyvin. Sitten seuraa mahdollisen hoitokeinon keksiminen, ja tämä on kyllä valitettavasti yhä täysin intuitiivista. Harvoin voidaan mennä kauhean systemaattisesti. Esimerkkinä agutauti, jossa hyvällä onnella oli todella niin, että se entsyymin toimintahäiriö perustui sen entsyymin väärään laskostumiseen. Ja silloin, kun se laskostuu väärin, niin silloin sen korjaaminen näillä chaperoneilla, jotka korjaa sen laskostumisen oikeaksi ja palauttaa entsyymiaktiivisuuden, niin se oli mahdollista. Sen jälkeen, jos joku sitten keksii tämmöisen hoitoperiaatteen, niin se täytyy tietysti ensin kokeilla soluja eläinmalleilla, tietysti ensin solumalleilla, jos mahdollista, eläinmalleilla. Ja tässä kohdassa
itse kukin joutuu sitten miettimään näitä eläinkokeita, että onko ne oikeutettuja vai ei. Paljonhan meidän yhteiskunnassa nyt niitä vastustetaan, mutta usein silloin, kun puhutaan oikeasti koko elimistön tasolla jonkun hoidon testaamisesta, niin eläinmallitkin on tarpeellisia. Jos ne osoittautuu hyviksi, niin vuorossa on kliiniset kokeet, joihin liittyy turvallisuuden tutkiminen, tehon tutkiminen ja sitten lopulta lääkeaineen saaminen hyväksytyksi niin, että sitä voidaan käyttää potilaille. Mä oon supistanut tämän nyt. Akutaudissa kysymyksessä oli onneksi semmoinen tilanne, että tämä lääke, jota siinä voidaan käyttää, on jo aikaisemmin markkinoilla toisen valkuaisaineen, toisen entsyymin laskostumishäiriön hoitoon, toisen aineenvaihduntasairauden vastaavan ongelman hoitoon, niin että tässä ei tarvita mitään uusia turvallisuustutkimuksia. Turvallisuus on jo tunnettu, lääke on markkinoilla, täytyy vaan oivaltaa, että se sopii toiseenkin tautiin. Ja sitten lopulta saattaa olla hoitokeino tarjolla. Siis harvinaistaudeissakaan, nyt mun viestini tässä on se, että harvinaistaudeissakaan ei tarvitse olla ihan toivoton, mutta kyllä tässä aikaa kuluu, eikä se tie eteenpäin ole millään tavalla varma. Nykyään tutkimus on helpottunut sillä tavalla, että kun meillä meni vuodesta 1991 vuoteen 1996 sen geenin etsimisen kanssa EDA-taudissa, niin nykyään yksikin potilas voi ratkaista geenin tunnistamisen. Tässä on yhteistyö Mikko Seppäsen, Satu Mustjoen kanssa, meidän väitöskirjaoppilas, Mikon ja mun väitöskirjaoppilas Emma Haapaniemi, joka ratkaisi tämmöisen harvinaisen oireyhtymän, johon liittyi autoimmuunisairauksia ja vasta-ainepuutoksia ja imusolujen lymfosyyttien jakautumishäiriö ja sitten ihan mykobakteeritauteja, STAT3-nimisen transkriptiofaktorin, toisten geenien luennan säätelijän mutaatio, joka perustui siihen, että tämä toimii liian aktiivisesti, tämä transkriptiofaktori tai tämä geeni. Tällä tavalla voidaan nykyään päästä eteenpäin. Tie geenin löytymiseen on lyhentynyt huomattavasti. Ja miksi? Se selitys on oikeastaan tässä. Tässä on karttakuva tai tämmöinen kaaviokuva siitä, millä tavalla DNA-sekvensointi, ihmisen perimän sekvensoinnin hinta on kehittynyt. Silloin kun ihmisen genomiprojekti sai työnsä valmiiksi joskus tuolla 2000-luvun alkupuolella, niin silloin genomin hinnaksi voitiin laskea noin 100 miljoonaa dollaria. Se hinta ei siitä kauheasti laskenut vuoteen 2007 saakka, kunnes sitten tuli tämmöinen teknologinen läpimurto, että oivallettiin, että tämä voidaan tehdä ihan toisen tyyppisellä tekniikalla, kun siihen saakka syntyi tämmöinen menetelmä, jossa rinnakkaistettiin monta sekvensointireaktiota yhtä aikaa tapahtuvaksi pienillä lasisiruilla ja niin, että mikroskoopin avulla katsottiin, miten nämä sekvensointireaktiot edistyy. Ja siitä alkaen teknologian hinta on laskenut, voi sanoa, noin 100 000 kertaisesti. Mikään muu teknologia, mitä ihminen on koskaan keksinyt, ei ole 10 vuodessa laskenut hinnaltaan 100 000 kertaisesti. Ei edes tämä meidän hieno kännykkätekniikkakaan. Kyllä me maksetaan edelleen aika paljon enemmän kuin 100 000 senttejä puhelusta. Nykyäänhän genomin hinta liikkuu siinä 1 000 euron paikkeilla, vähän riippuen siitä, millä tekniikalla se tehdään ja missä se tehdään ja kuinka suurina sarjoina tehdään. Mitä suurempi sarja, sitä halvemmalla sen saa. Mutta todella ollaan siirrytty tällaiseen aikaan, jossa on rutiinia silloin, kun meillä on harvinaista, ilmeisesti harvinaista sairautta sairastava potilas, niin usein sen jälkeen, kun kliinikko on varma siitä, että tämmöisestä on kysymys, että me ei tiedetä vielä, mikä tämä ennestään on, niin sitten sekvensoidaan
potilaan perimä ja katsotaan, mikä sieltä voisi löytyä selittäjäksi. Tämä on täysin arkipäivästä ja joka päivää. Me sekvensoidaan ehkä kymmenien ihmisten perimät vuodessa meidän omassa tutkimustyössä, jota nyt tehdään esimerkiksi ihotautiklinikalla yhteistyössä Katariina Hannula-Joupin kanssa ja sitten Mikon kanssa yhteistyössä näiden harvinaisten immuunipuutosten selvittämiseksi tällä hetkellä. Samaan aikaan tiedon määrä on kasvanut valtavasti. Tässä on sinisellä kuvaajalla se, että kuinka paljon tietoa DNA-sekvensseistä on kertynyt kansainväliseen tietopankkiin, GenBankiin, jota ylläpidetään Yhdysvalloissa. Ja tämä punainen viiva kuvaa käyttäjien kasvua. Tämä kaavi on siitä hauska, että tämä alkaa mun väittelyvuodestani 89. Ja tässä vuonna 1991 mä aloitin etsimään sitä geeniä ja 1996 me löydettiin CDA-geeni. Ja sitten 2001 musta tuli Karoliinisen instituutin professori ja katsokaa kuinka paljon maailma on mennyt eteenpäin sen jälkeen. Tämä myös opettaa meitä siitä, että assosiaatio ei todista yhtään mitään. Pitää aina olla kiinnostunut siitä, mikä on kausaliteetti, eli syynmukainen asia. Voi sanoa, että näin omasta kapeasta näkökulmasta katsottuna koko se aika, kun mä olen ollut tutkimustyössä, niin niitä voidaan kutsua genomitutkimuksen vuosikymmeniksi. 90-luku oli se silloin 90-luvun alussa. Mä menin itse asiassa tekemään sinne St. Louisiin tätä Human Genome-projektin ensimmäistä vaihetta, joka sitten valmistui 2003, jolloin ihmisen perimä julistettiin kokonaan läpiluetuksi. Silloin me saatiin koko perimän kattava geneettinen kytkentäkartta, yhden geenin tautien geenipaikannus ja geenien tunnistaminen. Ja tämä aikakausi oli silloin sitä, jolloin myös suomalaisen tautiperinnön geenit alettiin löytää ensimmäiset. Silloin loput 2000-luvulla. Ja 2000-luvulla kiinnostuttiin monitekijäisistä sairauksista, siis tavallisista sairauksista. Ja silloin yhdeksi menetelmäksi otettiin tämmöiset genomilaajuiset assosiaatiotutkimukset. Se nyt sanana tässä vaiheessa, mä palaan siihen hetken päästä. Otettiin käyttöön mikrosirutekniikat, joilla siis pystytään mittaamaan hyvin paljon asioita, joko geenien toiminnasta tai sitten yksilöiden välisistä eroista geenien suhteen. Ja tämä työkalu on edelleen tällä hetkellä yksi tärkeimpiä, mitä me käytetään tutkimuksessa. 2010-luvulla, jonka loppupuolella me nyt sitten tietysti ollaan, niin on toteutettu valtavia määriä näitä genomilaajuisia assosiaatiotutkimuksia. Tuossa pitäisi lukea tuhansia, jäi nyt vielä satoja. Ja nykyään meillä on siis käytössä tämä yksilöllinen perimän sekvensointi. Englannissa on suuri hanke, jossa sekvensoidaan 500 000 ihmisen, 100 000 ihmisen perimä. Ja ne on valittu nimenomaan harvinaistauteja sairastavista ja heidän vanhemmistaan. Tämä UK, 100,000 genome projekti Englannissa keskittyy nimenomaan harvinaistauteihin. Ja on hyvin mahdollista, että sieltä saadaan paljon uutta vetoapua vielä näidenkin tautien ymmärtämiseen. Itse asiassa tässä on UK Biobank on vielä eri hanke, jossa on kerätty 500 000 ihmisen näytteet. Nyt me pystytään jopa lukemaan yksittäisistä soluista geenien toimintaa ja viime vuonna on käynnistynyt suuri hanke, jossa pyritään selvittämään, että kuinka paljon erilaisia soluja ihmisessä nyt sitten loppujen lopuksi onkaan. Nämä asiat menee eteenpäin. On hyvä muistaa, että me ollaan aina oman aikamme lapsia itse kukin. Riskit ja kuolinsyyt muuttuu ajan myötä. Tässä ensimmäisessä kuvassa on imeväiskuolleisuuden kehitys vuodesta 1935 alkaen. Tässä on tuberkuloosikuolleisuuden kehitys 100 000 elävää kohti. Vertailun vuoksi täällä on alkoholikuolemien kehitys 100 000 elävää kohti. Ja tässä alkoholikuolleisuus on vihreällä kuvaajalla. Se on noin
kolminkertaistunut vuodesta 70. Ja kausaliteettia voi jälleen ihmetellä, mutta assosiaatio on se, että se seuraa aika paljon alkoholin kokonaiskulutuksen käyrää. Voi miettiä, että onko se totta, mutta nyt ollaan siinä tilanteessa, että alkoholikuolleisuus on nyt samaa tasoa kuin tuberkuloosikuolleisuus noin vuonna 50 tai imeväiskuolleisuus noin vuonna 50. Näitä voi miettiä, että pitäisikö tehdä jotain. Mutta vaikka puhutaan harvinaissairauksista pääasiassa, niin pitää muistaa, että tavoitteena on tietysti se, että mahdollisimman moni säilyisi mahdollisimman terveenä korkeaseen ikään ja voisi välttää tavallisia tauteja. Tässä on Mauno ja Paavo Hakala kuvassa. Löysin ET-lehdestä, jota en yleensä lue, mutta sattumalta törmäsin. Niin tällaisen hienon artikkelin, jota sitten otin heihin yhteyttä. Ja tämä kuva julkaistiin uudelleen Duodecim-lehdessä ja viime vuoden joulunumerossa. He ilomielin antoivat luvan toimia hyvän ja pitkän iän mannekiineina. 80-vuotisjuhlat siinä menossa, kahvikupit kädessä. Se, että he on kaksosia, on tärkeää tämän asian kannalta, koska silloin kun puhutaan tavallisista taudeista, niin on jo hyvin vanha menetelmä käytössä, jolla voidaan yrittää arvata, kuinka paljon geenit vaikuttaa erilaisten tautien syntyyn. Ja se perustuu siihen, että katsotaan samanmunasten kaksosten, erityisesti samanmunasten kaksosten samankaltaisuutta taudin suhteen. Käytetään termejä konkordanttipari tai diskordanttipari, joka tarkoittaa sitä, että konkordantilla parilla molemmilla on joku tietty tauti, diskordantilla parilla vain toisella on tauti. Ja tämä antaa meille informaatiota geenien toiminnasta ja ympäristön toiminnasta ja sattumasta, koska heillä on samanlainen geenistö hyvin pienillä eroilla. Jokaisella yksilöllä on hieman erilainen geenistö, mutta heillä on hyvin, hyvin pitkälle samanlainen geenistö. Ja mitä suurempi konkordanssi samamunaisilla kaksosilla on, niin sitä voimakkaammin geenit vaikuttaa tähän ilmiasuun, voidaan päätellä. No nyt, jos me katsotaan monia tavallisia tauteja, joita on tässä lueteltuna, niin nähdään, että samamunasten kaksosten konkordanssi on parhaimmillaan lähellä 50% astmassa. Mutta esimerkiksi sepelvaltimotaudissa, joka on meillä erityisesti miesten suurin tappaja, niin samamunasten kaksosten konkordanssi on 40%. Eli jos kaksosparista toinen mies saa infarktin ja toinen menee sitten lääkärille kysymään, että kuinka suuri riski mulla nyt sitten on, niin lääkäri voisi suurin piirtein heittää kolikkoa ja päätyä arvioon siitä, että kuinka suuri se riski on. Mistä tämä johtuu? Se johtuu siitä, että paitsi geenit ja paitsi ympäristö, niin tällaisiin sairauksiin vaikuttaa voimakkaasti myös puhdas sattuma. Jos me katsotaan sydäninfarktin kehittymistä, niin sen voi jakaa vaikkapa kolmeen vaiheeseen. Sitä voi jakaa monellakin tavalla, mutta tässä ensinnäkin se perusilmiö, joka edeltää sydäninfarktia, on ateroskleroosi, eli se, että verisuonen seinämiin, erityisesti sepelvaltimoihin tietysti, kertyy plakkeja. Ne sisältää rasvaa ja siinä tietysti riski on osittain geneettinen, se tiedetään hyvin selvästi. Ja sitten se riippuu myös ravinnosta. Kovat rasvat suurissa määrin on epäedullisia tältä kannalta. Mutta sitten siirrytäänkin toisenlaisiin ilmiöihin, nimittäin missä kohdassa tarkalleen täällä sepelvaltimoissa ne plakit on. Niin se on puhtaasti sattumavarainen. Se ei lue makkarapaketin kyljessä, eikä se kyllä lue geeneissäkään. Näiden sepelvaltimoiden muodot ja rakentuminen varhaisessa vaiheessa sikiön kehitystä on vähän samanlainen kuin silmän värikalvojen muodostuminen. Se on
yksilöllinen, jokaisella ja sattumavarainen prosessi, jossa yksittäiset lihassolusäikeet tai yksittäiset suonen alkiot tai aihiot tekee vähän niin kuin sattumavaraisia päätöksiä, että kääntyisikö nyt tässä vasemmalle vai oikealle ja niin edelleen. Mutta sydäninfarktia ei tule ennen kuin joku näistä plakeista repeää pinnaltaan. Ja silloin kun se repeää, niin siihen syntyy verihyytymä, se tukkii sen verisuonen, veri ei enää pääse virtaamaan siitä eteenpäin ja tänne lihakseen tulee kuolio. Ja riippuen siitä, että sattuiko se repeäminen tapahtumaan täällä kovin ylhäällä tässä verisuonessa vai kovin alhaalla täällä verisuonessa, niin siitä tulee eri kokoinen kuolio. Ja jos sattuu niin huonosti, että se suuri osa sydänlihaksesta jää ilman verenkiertoa, niin silloin ei käy hyvin. Mutta on tärkeää muistaa, että tämä matala konkordanssi identtisillä kaksosilla, niin ei johdu pelkästään ympäristötekijöistä, vaan puhtaasti sattumasta, ja tätä me ei saada millään hallintaan. Nyt mä puhuin näistä genomilaajuisista assosiaatiotutkimuksista. Tässä on eräänlainen ihmisen geenikartta. Täällä on ihmisen kromosomit vähän tuommoisella pienellä nysällä täällä keskellä, ja nämä kaikki värilliset pisteet tässä kertoo siitä, että minkä kaikkien sairauksien tai ominaisuuksien geenejä on paikannettu mihinkäkin kromosomiin ihmisen perimässä. Näitä julkaistuja tutkimuksia on tällä hetkellä yli 3300, ja niissä on saatu liki 70 000 geenipaikannusta. Ja tämä on ollut vajaa vuosi sitten. Mä päivitin, tämä on uusin tieto, mikä oli saatavilla. No, nyt se asia, minkä takia mä haluan puhua tästä tänään täällä, on erityisesti se, että Suomessa toimii jo ainakin 10 yritystä. Mä vähän koitin etsiskellä näitä. Mä en luettele niitä yrityksiä nimeltä. Mä en halua mainostaa, enkä mä myöskään halua heidän bisnekseensä sen enempää puuttua. Mutta he markkinoi geenitestejä, joilla on tarkoitus saada ihmisiä paremmin hallitsemaan elintapojansa ja ravintotottumuksiansa ja urheilutaipumuksiansa ja sairausriskejä. Mutta se, minkä mä halusin nyt tälle yleisölle, valistuneelle yleisölle tuoda tässä esille, on se, että tieteellisestä näkökulmasta katsottuna kaikilla näillä testeillä on lähinnä viihteellistä arvoa. New York Timesissa oli itse asiassa ihan muutama päivä sitten, viikko sitten, helmikuun ensimmäinen päivä, oli artikkeli, joka käsitteli sitä, että tämä näiden kaikkien yritysten äiti, 23andMe, joka alun perin rupesi tekemään tämmöisiä testejä ja alun perin markkinoi niitä nimenomaan sairausriskien hallintaan, niin on saanut uudestaan FDA:lta luvan tehdä näitä testejä tässä terveydenhallintasuhteessa. Mutta New York Times kirjoittaa hyvin kriittisesti ja asiallisesti: FDA approved does not necessarily mean clinically useful. Ja tämä jatkuu edelleen. Täällä kerrotaan esimerkkinä rintasyövän riskeistä ja rintasyöpägeeneistä, BRCA, niitä on itse asiassa kaksi geeniä, BRCA1 ja BRCA2. Mutta se, mitä 23andMe myy, niin se katsoo vain muutamia mutaatioita tästä geenistä. Ei ollenkaan niitä kaikkia, mitä jo edes tunnetaan. Ja se tarkoittaa vähän, tässä verrataan sitä siihen, että joku oikolukis kirjasta painovirheitä sillä tavalla, että katsoisi niin kuin sivun sieltä ja sivun täältä, mutta ei jättäisi sen suurimman osan siitä kirjasta läpi katsomatta. Ja täällä muistutetaan siitä, että jos oikeasti on kiinnostunut oikeasti geneettisistä riskeistä, niin silloin siitä puhutaan lääkärin kanssa ja tarvittaessa hakeudutaan perinnöllisyyslääkärin puheille ja oikeisiin tutkimuksiin, jotka on tieteellisesti perusteltuja. Syöpä
on vain harvoin perinnöllinen tauti. Tuossa puhuttiin noista rintasyöpägeeneistä. Suomessa on tutkittu paljon paksun suolen syövän geenivirheitä. Niitä ei ehkä voi pitää harvinaistauteina. Helena, joka on tehnyt tätä työtä, istuu tuolla ja paksun suolen syöpää tuskin voidaan pitää perinnöllistä paksun suolen syöpää harvinaistautina, koska se on sentään niinkin yleinen, 1% kaikesta paksun suolen syövästä. Tässä on suuri tutkimus yli 200 000 kaksosta Pohjoismaista, jossa näkyy se, että samamunasilla kaksosilla tai erimunasilla kaksosilla riskit on kyllä korkeammat kuin keskimäärin väestössä, mutta ei kovin merkitsevästi korkeammat. Ja tämä kertoo siitä, että suuri osa syövästä on sattumanvarasta. Viime vuoden alussa amerikkalaiset tutkijat Johns Hopkins yliopistosta julkaisi hyvin mielenkiintoisen ja merkittävän tutkimusartikkelin jälleen, jossa he olivat valinnut 800 syöpäpotilasta, joilla on seitsemästä eri syövästä ja vähän yli 800 verrokkia. Ja sitten teki tällaisen testin, jossa he pienestä verinäytteestä tutki käyttämällä sekvensointimenetelmää nimenomaan syöpägeeneissä olevia mutaatioita. Ja he itse asiassa totesi, että tämä heidän kehittämänsä testi, jossa oli sitten vielä muutama valkuaisainetesti yhdistettynä siihen, niin löysi 70 lähes 100% sellaisista syövistä, joille ei ole olemassa mitään muuta seulontatutkimusta. Ja ne on munasarjasyöpä, maksasyöpä, vatsasyöpä, haimasyöpä ja ruokatorven syöpä. Paksun suolen syövälle, keuhkosyövälle ja rintasyövälle on kaikille olemassa tietysti muu seulontatutkimus, niin kuin hyvin tiedetään. Ja vielä tärkeämpää on se, että tämä testi oli hyvin spesifinen, eli verrokeilla oli alle 1% vääriä positiivisia tuloksia. Mihin tämä perustuu? Tämä perustuu siihen, että jatkuvasti meidän elimistössä kuolee soluja, niistä vuotaa solun sisältöä ja DNAta verenkiertoon. Nämä tarkoittaa verisoluja, tämä tarkoittaa jotain kudosta, olkoon se nyt vaikka sitten tuon munasarjan soluja. Ja me voidaan veressä kiertävästä DNAsta, sinne liuenneesta DNAsta tehdä sekvensointia. Menetelmät on niin herkkiä nykyään. Ja idea on se, että jos ihmisellä on syöpä, niin syöpäsoluille ominaista on paitsi se, että ne kasvaa hurjaa vauhtia, ne myös kuolee hurjaa vauhtia elimistössä. Ja syövästä vapautuu vielä enemmän DNAta elimistöön kuin terveestä kudoksesta. Ja nimenomaan tätä liuennutta DNAta sekvensoimalla voidaan löytää syövälle ominaisia geenivirheitä ja tällä tavalla saadaan aikaan sellainen geenitesti, jota mä olen ruvennut kutsumaan dynaamiseksi geenitestiksi. Eli tämä perustuu geenien tutkimiseen verenkierrosta. Tämä pitää tehdä tietysti toistuvasti uudelleen. Minä itse asiassa haluaisin tehdä sen joka vuosi itselleni ja katsoa, että löytyykö jostain. Ja sitten jos löytyy, niin sitten täytyisi tehdä se uudestaan ja varmistaa, että oliko tämä varmasti totta. Ja jos se olisi edelleen totta, niin sitten mä haluaisin, että otettaisiin koko vartalon magneettikuva ja katsottaisiin, missä se luuraa. Ja sitten ehkä joku kirurgi ottaisi sen pois. Matti Nykänen kuoli kuluneella viikolla, niin kuin kaikki tietää. Ehkä hänen kunniakseen mä muotoilin otsikon tähän kuvaan samassa hengessä. Elämä on ihmisen kaikkein riskialtteinta aikaa. Mutta se, mikä tässä on tärkeää, on se, että pitää ymmärtää, että meidän ominaisuudet, tavallisten tautien riskit ja myös harvinaistautien riskit riippuu geeneistä, ympäristöstä ja sattumasta. Ja tätä sattumaa me ei päästä karkuun. Se on olennainen kehityksellinen mekanismi meidän taustalla. Tavallisten tautien geenitestit, joita markkinoidaan, ne on kelvottomia seulontaan tällä hetkellä ja luultavasti myös jatkossa. Ne on staattisia.
Se tarkoittaa sitä, että siinä katsotaan geenejä, jotka ei elinaikana muutu, ja me kaikki tiedetään, että ihminen saattaa sairastua moniinkin eri sairauksiin, ja siinä nämä geenitestit harvoin auttaa. Sen sijaan harvinaissairaudet, jotka on yleensä yhden geenin virheitä, ja joissa ilmiasu on hyvin voimakkaasti tästä yhdestä geenistä riippuvainen, niin siellä me päästään hyviin diagnooseihin ja tarkkaan diagnostiikkaan. Ongelma on se, että kun ne on niin harvinaisia, niin sen takia ne on useimmiten vaikeita ennakoida, ellei suvussa ole aikaisempia sairaustapauksia. Jos on, niin silloin meillä on vahvat diagnoosityökalut käytössä. Mutta jos ajatellaan esimerkiksi suomalaisen tautiperinnön noin reilua 30-35 tautia, niin niillähän ei ole meillä käytössä mitään seulontamenetelmää edelleenkään. Sitä on vuosien varrella harkittu, mutta kun ne yhteensä on niin harvinaisia, niin potilaita syntyy ehkä kymmenkunta vuodessa, 20, kaikissa näissä taudeissa yhteensä, ja lapsia syntyy 50 000, ja on paljon muitakin harvinaissairauksia kuin nämä suomalaisen tautiperinnön taudit, niin tätä ei ole pidetty mielekkäänä seulontana missään vaiheessa. Genomitutkimus on siis auttanut nyt selvittämään näitä tautimekanismeja ja tekee sen entistä paremmin jatkossa tällä hetkellä. Tautimekanismien tuntemus auttaa joskus keksimään lääkehoidon, mutta joka tapauksessa me päästään varhaisdiagnostiikkaan ja myös hoitokeinoihin. Tässä on luettelo näistä yhden geenin ilmiasuista. Meillä on vielä paljon tutkittavaa. Ja kysymys on, että kuka rahoittaisi sellaisten sairauksien tutkimusta, jotka on Suomessa harvinaisia ja muualla vielä harvinaisempia. Tämä on viimeinen kuva, johon mä haluaisin lopettaa. Suomen Akatemia julkaisi tieteen tilaraportin hiljattain, jossa on vuodesta 2012 toissa vuoteen saakka näytetty tutkimushenkilöstön kehitys yliopistoissa. Yliopistojen koko tutkimushenkilöstö on pysynyt tämän viisivuotiskauden ennallaan. Tutkimuslaitosten koko tutkimushenkilöstö on pudonnut 40% Suomessa. Suomi puheista huolimatta ei satsaa tutkimukseen ja korkeaseen opetukseen, vaan vähentää siitä. Ja tätä minä pidän kansallisena häpeänä. Katson sitä vähän muualta päin maailmaa pääasiassa. Tässä kuvassa on Suomen bruttokansantuotteen kasvuprosentti. Tämän käyrän avulla meillä on ollut välillä huonoja vuosia, enimmäkseen hyviä vuosia. Suomen bruttokansantuote on kasvanut. Ja tässä vihreällä on näytetty se, että kuinka paljon yksityinen säätiörahoitus on kasvanut koko tänä aikana. Ilman yksityistä säätiörahoitusta Suomessa tuskin tutkittaisi yhtäkään harvinaistautia tällä hetkellä. Tämä on aivan avainasemassa. Tähän mä haluaisin lopettaa. Kiitos Juha erinomaisesta esityksestä. Meillä on nyt aikaa muutamalle kysymykselle. Herääkö? Kiitos, oli todella kiehtova esitys ja tämä loppu palautti siihen alkuun ja akutautiin, josta heräsi kysymys juuri tämän rahoituksen suhteen, että siinähän on fantastinen tarina siitä, miten potilasjärjestö niin kuin loppaa tutkijoita, että ruvetkaa tutkimaan. Niin mikä mekanismi oli se, jolla tämä tutkija pystyy ruveta tutkimaan sitä asiaa niin, että se jopa johti hoidon kehittämiseen? Miten sattui rahoitus, tutkijan intressit ja nämä kaikki jotenkin yhtä aikaa kohdalleen? Mä luulen, että tässä usein on tilanne sellainen, että silloin kun tulee uusi kysymyksen asettelu ja tutkijalla on muuten jollain tavalla hyvin asiat, perusrahoitusta on jonkin verran muista tutkimushankkeista jäljellä, niin nämä ensimmäiset askeleet tässä laboratoriotyössä tehdään muulla rahoituksella. Sitten voidaan tämmöinen ensimmäinen solukoe sen suhteen, että pannaan noille soluille vähän näitä aineita ja katsotaan, kuin se, niin se ei ole kauhean kallista. Se on itse asiassa hyvin halpaa.
Sen voi tehdä niin sanotusti tutkijan taskurahoilla laboratoriossa. Mutta sitten, kun siirrytään tämmöiseen kliiniseen kokeeseen oikeasti, niin se maksaa paljon rahaa. Ja siinä vaiheessa se mekanismi on se, että tutkija on ensin pystynyt osoittamaan näillä solumalleilla, että tämä varmaan ehkä toimii. Ja sitten lähdetään hakemaan rahaa tämmöiseen kalliiseen kliiniseen kokeeseen, joka usein maksaa monia satoja tuhansia kaiken kaikkiaan. Voidaan puhua miljoonasta. Se on Ulla, seuraava kysymys. Joo, kiitos. Johan, aivan upea taas kerran semmoinen yhteenveto tästä tilasta, mitä mennään. Oikeastaan enemmän kommentti. Olen kovasti miettinyt tätä rahoitusongelmaa ja meillä omassakin Lambros, kun me todella kiinnitämme huomiota näihin harvinaisiin. Ja sitten vielä eksytään semmoisten muutosten pariin, jotka on Suomessa klusteroituna. Eli meillä on sama geeni kuin maailmallakin, mutta sitten meillä on nämä omat mutaatiot. Ja saattaa olla, että se taudin ilmiaso sitten juhtuu just siitä meidän omasta mutaatiokohdasta. Ja oikeasti se rahoitus on hirveän iso asia. Miettinyt, että pystyisikö sitä myymään, toivon tämmöistä valistunutta mielipidettä sillä, että jos me löydetään niin kuin tämmöinen, vaikka se onkin meille Suomelle tai pienelle asialle niin kuin spesifi, niin tietty mekanismi, niin sit sitä kautta me voidaan kääntää kakku toisinpäin ja sitten se toinen vastavaikuttaja onkin joku yleisen taudin. Niin kuin, tai sen, me opitaan siitä biologiasta niin paljon sitä kautta mekanismeista, että sitä voidaan johtaa seuraavaan. En mä tiedä. Mä yritän pohtia, miten me saadaan rahaa siis. Joo, oikeasti. Se on hyvä idea. Tässä se haaste on vakuuttaa tutkijakollegat siitä, että tämä on hyvä idea. Me ollaan joskus Katariinan kanssa yritetty tällaista. Me ollaan tutkittu harvinaistautia nimeltä Russell Silver-oireyhtymä, joka on lyhytkasvuisuusoireyhtymä ja perustuu tämmöiseen hyvin harvinaiseen niin sanottuun genomin leimautumisilmiöön. Me joskus ollaan haettu sille rahaa sillä tavalla, että me ollaan sanottu, että kun me löydetään tämä molekyylitausta, niin sitten me ymmärretään kasvua, pituuskasvua paljon paremmin. No ei se ole mennyt kauhean hyvin. Mutta nyt me löydettiin yksi kohta ja hoksaa 4-geeni ja se todella selittää pituuskasvusta paljon.